sitten joukkoa kannustaa. Kaikki kohdalleen merkkitopparia myöten. 50 toistoa lupaa joukko ja 41 on Suomen ennätys, niin kuin näkyy tuolla ylhäällä. Puheet on kovat. Toivottavasti mies lunastaa ne. Timo Parviainen täällä ja Suomen ennätyksen on hakannut. Tervajoen seurana 68. Sotilaspinttipunneruksessa on tehty vaikka mitä. Maksimipuolellakin on voitettu. Panko on valmis. Maksimipuolellakin on voitettu Suomen mestaruus. Viimeiset säännöt vielä kohdalla haetaan. Hampet 47 on sotilaspintti ennätys. Ja nyt haetaan sitten 50. Nyt sitten asetan kohdalle joukko. Ja yleisö pitää ääntää, jotta saadaan tosiaan tuo 100 kiloa nostettua 50 kertaa. Se on nyt tavoite. Ja näin lähtee suoritus. Hyvin osuu merkkiä, nyt löytyy erinomaisesti. 10 ei ole mikään kyttä näille miehille, se on siellä se 10 aivan just näin. Ja mies on painanut tänään punnituksessa 99,1 ja sieltä tulee 20 täyteen näin. Ja 34 tulee tehdä, jotka on tasoissa Timo Rantasen kanssa näin 28, 29, 30. Ja nyt tulee se 34 toistoa näin ja sieltä sitten mennään jo yli. Voitto on selvä. 40, 41, 42, 43, 44, 45 ja uusi Suomen ennätys on syntynyt jo 46, 47, 48, 48 ja se on jäätiin hieman siitä 50, mutta vain pari. 48 toistoa. Jouko Raukko, erinomainen suoritus.